Ai, nyt tulee päin. Ei osunut. No onneksi näin loppuun päästiin ennen kuin hajosi. Tää saattaa olla, että tää joutuu nyt vaihtaa siskoihin. No. Mennään tuonne. Meillä no. on potentiaalinen OTP-paikka, varautaa sitä. Yritin varoa, mut silti tuli OTP. Sielläkin kaksi päivää oikeesti mentiin vuorelle ajamalla. Mä en tuonut saltona.